Kautta Kalle alas. Mene, mene, hyvä. Onko, onko? Oi! Isketiemelä! Kokeile, kokeile! Kaupoppi! Iske! Anna mennä! Nyt! Onko? Nosta, nosta, nosta! Propaala! Propaala! Ei se potkasi maaliin se! Ei! Propaala! Propaala! Kalle, hyvä vaihto. Onko? Nyt. Nyt kun on ite. Justina noin palaa, noin Jussi. Nyt kaikki perin, Olin, Olin, hyvä palaa. Täällä väännä. Vase, täällä menee, menee! Eka ei.